Hyvää huomenta ja raikasta keskiviikkoaamua. Kello on 6:43 ja olemme Antin kanssa lähdössä Suvasvedelle lohen vetoon ja Antin isä myös hyppää meidän kyytiin. Katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Soiko? Kyllä se kohtuu hyvin. Eiköhän se siinä pysy. Jahas. Vehmerin ollaan saavuttu ja lähetään. Mikä on tämän päivän uinti? Sen näkee koo. Aika hyvältä näyttää. Pian. Mites nyt? Parit matot siinä oli kuorrutettu ja rutkattu. No niin, nyt on vehkeet vedossa ja eväätäkin vähän syöty, että nyt sitten vaan sitä tiukkaa oottelua sitten, mutta mikäs täällä ollessa, kun näin hyvää keliä ja ihan älytön tuulikaan ei oo. Pikkusen rupes nostaa tossa, mutta kyllähän täällä nyt kelepaa olla. Hyvän näköistä on. Tällä kertaa yksi karkuus, ei muuta. Kampetyöt ja ensi kertaa. Tässä on mahdollisimman nopeeta. Ui. Kohti ensimmäinen täytyy tämmöinen. Siitä vastaan saman tien. Irti kuvaa uima. Niin. Täällä jatkuu kalastus. Räikänpärinä tulee videolta. Ei se mitään meidän vavoista. Ene pääsi äsken kelaamaan pienen järväri. Ensimmäinen järväri tälle kautta. Taimenia on tullut, mutta järväreitä ei ole vielä tullut. Plussaa sekin. Toivotaan, että niitä tulisi lisää ja mitallisia. Katsotaan mihin tää päättyy. Se on se vittu peli. Eka täppäsis sitä niin pikanäppäimistä ylimmän. Ei se tää niinku juurnuttaa, tää aika varonahan auki. Katsotaan, et se kaaneri poistuu. Jossain vaiheessa oli silloin tulossa, kun sä edit kyläkiiloita, niin tossa jo lähellä. Nyt se lähtee. Nyt voisi se olue ottaa tähän, jos pystyis juomaan. Riittis me vielä 10 metriä plaanariin. Mutta väkisin tää on pumpattu taas. Joo, alkaa mennä usko siihen loheen, kun se ei pinnassa on. Niin no mä en oo vielä sitä 10 rajaa rikkoa.
Se on vielä kun se plaanari tekee, tuolla se näkyy nyt plaanat. Tekee tähän sen toisen vastuksen vielä, kun se kun saatais irti, niin helpottaa kummasta. Ei kyllä keventynyt yhtään, vaikka plaanari tuli pinni. Muuten vois luulla, että sillä joku uppotukki, jos ei oo se väänähnyt. Kyllä sinä on vääntää oikein. Ei oo plaanaria. Tässä saa reeni. No kyllä. Onneksi se olisi lämmin tuulinen. Mä veikkaan, että se on joku vittu 5 kilon hauki, joka vaan jurnuttaa sen. Jotenkin poikittaa kiinni sieltä. Jep. Jos kyllä peittyy. Ei joku 7 jalkaa. Pari metriä mitäs. Mitenkä päin se tullut? Haukihan se. Ihan hyvään kokoon. Ihan vittu taisa. No maharre. Enää ota sitä etupuolelta sitä. Ei tuu nimittäin. Painaa kato päätä vielä tonne alas, niin ei oo ihan Ei vittu. Saattaa mennä ennätys, en tiedä. Se edellinen mikä täältä otti 9 piste jotakin. Ei vielä tai haluta tulla. Vittu tää on läski. Jep. Jep, kun se koko ajan vääntää sitä päätä alas. Ei taida vieläkään suostu tulemaan. No näyttää, toi ei oo mitkä älyttömän edes pitkä. Ei. Saatko? Ei. Ja kyllä se taittaa jonkun verran painokin. Veneen puhistosommi. Koko vittu mikä möttöä se. Hyi saatana. No on tossa kyllä koko. Mä käyn nukkumaan alla. Niin. Samoilla valoilla. Suvasveden lohet meitä kutsuu. Joo. Sitä miettii, että onko tässä mitään järkeä. Käydään katsomaan. No niin, olemme Suvasvedelle nyt saapuneet ja tänään saatiin mukaan Empu ja Janne. Janne ei oo koskaan raksia vetänyt, mutta muuten on kova uistelumies, niin tänään sitten tässä koitetaan opettaa samalla raksin vedon saloja. Jospa tuo Janne tosta innostus raksia sitten vetämään jatkossa. Sitten otetaan täkyy. Naama hukkuu ja viitään se tuolla hammastikulla. No Veikko hetken viritellyt, niin katsotaan minkälainen uiti saa. Sen jälkeen kun se on lukittu, sitten koukku laitetaan kiinni tuohon kalaan. Et sillä saa aika paljon säädettyä jossain uintia, että onko se ylhäällä, alhaalla, miten eessä. Ehkä helpompi tämmöiselle tuulille kelille laitetaan vähän tonne taakse ja alemmaksi. Pikkuinen sille, että se tulee läpi tuosta koukun pinta ja sitten käännetään kalan suuntaisesti. Sen jälkeen tällä kiristetään tosi tiukalle. Tällä tehdään se uinti, että miten tiukalla tuo on minkä verran se vetää pyrrystä. Se ei halua aina testata ja katsella, että
Vauhti meillä nyt on aika kohina. Katsotaan miten se lähtee. Sitten tästä tulee pikkusen ehkä tiukempi. Ei lähtenyt oikein pyörähtämään. Siellä nyt tekee tämmöstä tosi laajaa, aika hidasta kierrosta, niin laitetaan yksi tuommoisella tosi hitaalla uinnilla. Et sehän se olisi just tärkeää, että sä saat sen katkon siihen uintiin, että se ei pyri tasasta ympyrää, vaan se välillä katkaisee sen. Katsotaan kohta miten viritys lähtee. Tuossa äsken oli ensimmäinen opetustuokio. Vähän keliä meinaa tehdä, mutta eiköhän myös se leivitä. Eihän tää vielä pahaa. Ei. Se on aika hyvä, niin kuin näet, se tekee tuossa ylhäällä välillä. Pittaamaan tommonen. Niin katko. Joo, myytkö vai lähetkö vennyssä? Joo. Tiedätkö mitä tässä haetaan? No. Sanoisinko... Aika lähellä rupeaa olemaan sitä tappouintia. Mitä siellä näet? Tuleehan nyt katsoa. Aina kun tulee aalto, se ratkaisee, että tulee aalto. Mikä se on? Tappo. Kyllä jos yhden siiderin ottaa, niin sen kannattaa ottaa tämmönen. Ihan on kyllä miehekkään koinen pullo. Oho. Pyöriikö pöllö? Kohta vuorokausi hereillä. 5 tuntia ollaan nyt. Eikö olla 5 tuntia vedetty? 5 tuntia vedetty. 3 tuntia. 2-3 tuntia. Onko? Kello on 10:12. No ei väsytä yhtään kuitenkaan. Mutta joo, harjoitukset jatkuvat. Mitä sä näette, kun karhu herää unilla? Kauneusunet tuossa nyt taas jaksaa. Mä oon Tämmöset nukkumaan, että mä saan herätä silleen, että siellä on joku... Lohi. Niin. Tai tanes. Tai hodari. Niin. Valmiina. Mutta ei. Tätä hanskaa tuolla. Siellä, haha! Eli kaasit rukoneen. Hotdogea ja hapankoalia, vaahtoa sipulia, vähän siraatsaa, pikkusen korianteria. Huhhuh. Kähinä. Ai. Mutta hyvin kyllä oli huomattu, kun ei se sitten tossa enää potkinut ollenkaan. Ei kilassa. Ei. Että se oli ihan... Ammattimies. Kyllä. Sitä on monta tuntia, kunhan uistelussa harjannutettu silmään, niin se on... Kyllä. Se kun tuijottaa tarpeeksi kauan. Kyllä. Aha, että yksi karhu herää. Järväri oli. Kävi tossa pikku kalakyyvissä. Katohan mikä täkyparvi nyt. Joo, tässä Joo, tähän jäädään kyllä nyt loppupäiväksi pyörimään, ei tästä kannata enää lähteä mihinkään. Yeah. Tämmönen kalareissu tällä kertaa.
2 haukea ja 1 alamittainen lohi. Mutta ei se mitään, hauska päivä oli. Aina ei tuu kalaa ja sille ei voi mitään. Vähän me painaa tuossa yhdessä kohtaa, kun tulin tosiaan yötöistä suoraan tänne ja tunnin verran kerkisin tuossa keulassa nukkumaan. Rupee taas vähän päivä painaa päälle, mutta nyt pääsee sitten kotiin nukkumaan. Täällä pojat keräilee ahkerasti kamppeita ylös. Ja kotia päin. Ja ensi kertaan. Mitäs me Jani ollaan täällä tekemässä? Mikä meillä on homman nimi tänne? Bioenergy.